Milloin ensimmäistä kertaa alkoi teidän matkanne Kuopion musiikkikeskuksen kanssa? No se alkoi kilpailun tekemisenä, eli joskus syksyllä vuonna 1971. Kun se teidän arkkitehtuurikilpailun lapsenne sitten syntyi, eli valmistui vuonna 1985, oliko lapsi sen näköinen kuin mitä te olitte ajatelleet yhdessä kolleganne Esa Maljovaaran kanssa? Kyllä se piti paikkansa. Salistahan tehtiin akustinen pienoismalli 1.25, joka oli niin suuri, että sinne mahtui itse sisään. Ja siinä jo näkyi se salin kokonaisuus. Ainoa oikeastaan, mikä erottaa, että pienoismallissa oli punaiset penkit ja nyt tässä on sitten valittiin savon siniset penkit. Varsinkin nämä sisätilat ovat aivan samassa kunnossa kuin 30 vuotta sitten. Tai voisi sanoa, että jopa paremmassa kunnossa. Se ajan patina, joka tässä on tullut, niin se vaan niin kuin antaa lisäilmettä. Ei ole niin sliipattua. Vuosi oli 1985. Minkälaisessa roolissa olit talossa ja mitä se vuosi sanoi ja minkälaisia muistoja sinulla on siihen vuoteen liittyen tähän Kuopion musiikkikeskukseen? Mulla on aika mukavia muistoja tämän talon valmisteluvaiheesta, kun tästä olin siinä vaiheessa nuori opiskelija, kun Kuopion suunniteltiin musiikkikeskusta. Ja olin myös ensimmäistä peruskiveä muuraamassa täällä. Muistan, kun Pentti Karjalaisen kanssa tultiin tähän tyhjään taloon silloin katsomaan, niin Pena sanoi, että näinkö iso tästä tuli, voi kauheeta. Ja nythän tämä on pieni. Kyllähän se otettiin suurella ilolla vastaan, kun muistan se edeltävät ajat, kun sillä tuolla banderolien kanssa marssittiin Kuopion torille. Ja sitten kun tämä talo saatiin käyttöön, niin kyllähän se oli iso juhla. Ja tilat tuntuvat silloin todella isoilta. Mutta tänä päivänä tässä on niin paljon tullut lisää toimintaa ja muuta, että ei haittaa, jos olisi vähän isompikin. Montako vuotta ehditte työskennellä tässä talossa? Siis mä tulin tähän 85 ja minä jäin eläkkeelle 92. Mitä teidän eniten on jäänyt mieleen Kuopion musiikkikeskuksen ajoilta? Eikä se työyhteisö. Siis täällä oli jollakin lailla semmoinen lämmin, vaikka olihan meiltä totta kai vaikeuksia. Raha oli tiukassa, mutta joka tapauksessa niin työskentely oli kauhean kiva kaikkien kanssa. Ja saman vieraat solistit ja kapellimestarit, kaikki jotka tulivat tänne, he ihastuvat tähän ennen kaikkea tähän saliin. Tämä oli silloin Suomen paras sali ja ehkä vieläkin. Minkälaisena te näitte talon merkityksen alueelle? Kyllähän tämä on suunnattoman tärkeä tämmöinen kulttuurin kokoontumiskohta ja se, mikä on hienoa ollut viime vuosina, että myös niin kuin huipputasoisia klassisia konsertteja ja sitten lisäksi myös konsertteja, jotka on houkutelleet nuoria ja kaikenikäisiä ja eri yhteiskuntaluokista. Että se on minusta niin kuin osoitus, että tämmöistä laitosta todella kaupunki tarvitsee. Mikä sinun mielestäsi on parasta Kuopion musiikkikeskuksessa siinä suhteessa, että kun talossahan toimii 3 taidealan oppilaitosta, niin mikä siltä osin on sinusta toimivinta tässä 3 taidealan oppilaitoksen yhteiselossa? Tämä on Suomen ainoa oikeasti toimiva musiikkikampus, jossa ihan aidosti toimitaan. Eli täällä on perusopetusta, täällä on toisen asteen ammatillista koulutusta, täällä on ammattikorkeakoulutusta, täällä on yliopistokoulutusta. Ja sitten tämä yhteishenki, mikä meillä on oppilaitosten välillä, niin sehän on ihan uskomaton.
Suomalaiset taiteilijat tuntevat tämän talon, arvostavat sitä ja tulevat mielellään Kuopioon. Ulkomaiset taiteilijat ihastuvat, kun tutustuvat ja tulevat mielellään uudelleen. Me ollaan nyt 30 toimintavuoden aikana osoittaneet, että tämä taipuu niin hyvin myöskin erityisen suurin tapahtumiin, että muistan vielä Pohjoismaiden neuvoston yleiskokous, jota pidettiin täällä joku vuosi sitten. Miten te näette seuraavat 30 vuotta Kuopion musiikkikeskuksen toiminnassa? Voi, haluaisin, että tästä tulisi ihan aidosti vielä enemmän kuopiolaisten olohuone ja tavallaan saata sitä hyvinvointia meidän arkipäivää mukaan. Et näen tämän semmoisena aktiivisena keskuksena, joka kehittyy ja joka tuo entistä enemmän kävijöitä tämän ihanan musiikin piiriin. Kyllä Kuopio on kulttuurikaupunki ihan joka kulttuurin saralla ja minusta sitä tulee vaalia. Kulttuuri tuo kaupunkilaisille hyvinvointia ja sitä minä toivoisin, että se ymmärretään myös sitten kaupungin tahollekin. Luulen, että, ja oikeastaan tiedänkin, että on ymmärrettykin. Mutta mun täytyy sanoa niin, että nyt kun tämä akustiikka, josta mä olen itsekin saanut palautetta, niin on niin erinomainen, niin on tullut tehdyksi jotain, joka varmasti toivottavasti palvelee satoja vuosia musiikkia.